Tänään mä menen kokeilemaan tätä uutta heppaa. Tää on siis Blossomin varsa. Sillä on myös tämmönen Blossomin tapainen harja. Tää on tällainen aika iso kaveri. Ei ihan niin iso kuin Blossom, mutta aika lailla. Ja tälle mä tein oikein otsalevennyksen ja turpalevennyksen. Sitä ei tästä nyt ihan tosi helposti tälleen näe, kun tää on karvakangas. Mutta tästä tuli tosi söpö. Se sai tämmöiset pinkit, yksinkertaiset suitset. Johon tuli kuitenkin kankikuolain, kun mulla oli yhdet tollaset käyttämättömät. Ja tää on tosiaan tällaista ihanan pehmosta karvakangasta. Mulla oli sitä vielä just niinku riittävästi tämmöiseen ison hevoseen, niin päätin käyttää. Ja tosiaan tässä näkee tän harjan vielä paremmin. Tää on tämmönen tosi kovatöinen harja. Ihan niinku Blossomillekin, niin mä halusin, että siitä tulee tämmönen vähän niinku pystyharja, mutta tämmönen sekamelska. Otsaharjaa on täällä kans tämmönen tuuhea kasa ja sit sillä on tähti otsassa ja pilkku turvassa. Ja tosiaan sai olla tarkkana, että tää kangas menee aina tälleen kivasti niin silityssuuntaisesti tänne päin, koska se on mulla jossain vanhemmissa hevosissa ollut tapana, että mä en oo sitä kattonut niin tarkkaan, niin silloin se saattaa mennä väärään suuntaan. Niin, mennään kokeilemaan tätä ekaa kertaa tonne ulos, koska en ole vielä testannut lainkaan. Let's go! Täällä on tänään tällaista nollakeliä. Tällä hetkellä ei onneksi sada tai mitään, mutta vähän tällaista lämpöistä täällä on. Katsotaan päästäänkö me tässä kentällä menee. Tähän on jäänyt tämmöiset kivat autonjäljet, niin yritän sitä eka vähän putsata siitä. Tai niin tasoittaa tätä kenttää. Hirveen painavaa tää lumi. Okei, nyt se on vähän parempi. Tosiaan hepalla ei ole vielä mitään nimeä, mutta se on tosiaan samanrotuinen kuin Blossom ja Blossom, eli perheen hevonen ja tamma, mutta nimeä en ole yhtään miettinyt vielä. Eli tänään otetaan ihan vaan semmoista sisään ratsastusta tällä uudella hepalla. Tää on kuitenkin nuori hevonen ja tää on tän eka kerta. Eli ihan rentoa lämmittelyä ja sitten katsotaan vähän jotain koululiikkeitä, mutta ei mitään kovin pitkää hankalaa treeniä. Tässä mä otan eka läpi vaan vähän käyntiä, vähän peruutusta ja pysähdystä. Ja tää oli vähän tämmönen säpsy ja osittain se johtuu tuosta säästä, että oli tommoista niin sohjosta, vähän semmoista loskaa tuolla alla. Ne oli pikkasen vaikea ottaa askelia tuolla kentällä. Sitten mä tuun tähän kentän etupäähän tämmöiselle isolle ympyrälle. Tää on kyllä suht pieni ympyrä, mutta kuitenkin isompi kuin voltti. Niin mä lähden ottaa siinä sitten avotaivutusta ympyrällä, joka on jo aika silleen hankala juttu. Niin eka tässä näkyy vähän jäykkyyttä, kun tää nostaa vähän päätä ylös ja askeleet on vähän tommosia nopeita ja varovaisia, niin siitä huomaa sen jäykkyyden. Mut loppuun kohden meni sitten vähän rennommin, sen huomaa myös siitä, kun hepan pää laskee alemmas, kun se rentoutuu. Sitten vaihdetaan sulkutaivutukseen. Sulkutaivutus meni vähän paremmin. Se onkin usein sellainen luonnollisempi liike. Sitten vaihdetaan ympyrällä suunta, eli tehdään tämmönen S-muotoinen suunnanvaihto tähän. Ja aloitetaan täällä sitten taas avotaivutus tähän suuntaan. Nyt tää ei yhtään halunnut tehdä yhteistyötä. Se ei meinannut kääntää lainkaan tonne sisäänpäin kaulaa etuosaa, vaan se oikein työntyi tonne ulospäin. Mutta kyllä se sieltä sitten tuli ja tän ympyrän loppupuolella oikein rennostikin vielä. Ja mä yritin tässä vähän vähentää sitä taivutusta, että se ei ole ihan liikaa, koska se tuntuu itsellekin liian vaikealta. Ja sitten sulkutaivutus. Ja tää on aika tämmönen rento sulkutaivutus tässä, mutta meni tosi kivasti.
on tää kyllä sulonen karvapallo. Sitten lähdetään ottaa vähän ravia uraa pitkin. Ihan löysää, rentoa harjoitusravia. Ja yritän tässä vähän etsiä siihen raviin pikkasen lisää kontrollia. Vähän parempaa askelta, mitä nyt tällaisella kelillä pystyy ottaa. Ja sitten otettiin kanssa vähän pysähdyksiä ja peruutuksia tuosta ravista. Sitten vähän laukkaa. Vähän muuttelin tuota tempoa ja annoin hepan mennä välillä vähän reippaampaa, mutta perustummusta rentoa harjoituslaukkaa. Sitten mennään pienemmällä ympyrällä ja lähdetään ottaa koottua käyntiä ensin. Eli mä aloin tuossa vähän lyhentää tota käyntiaskelta. Sitten otetaan keskikäyntiä, eli melko normaalia askelta, mutta tässä on tärkeää semmonen hyvä iso ja reipas askellus. Ja sitten mä lähden oikein lisäämään, venyttämään askelta. Ja samalla annan hevosen kaulan venyä ja vähän myötään ohjasta. Sitten lähdetään raviin ja aloitetaan heti kootusta ravista. Ja sitten lähdetään hakemaan keskiravia. Ja sitten lisätään. Tässä oli sulkutaivutus ravissa ja tässä avotaivutus ravissa. Sitten koottu laukka, keskilaukka ja lisätty laukka. Sitten otettiin vähän passakea. Sitten lähdetään kokeilemaan vielä laukkapiruettia. Eli kootusta laukasta lähtee. Ja sitten tehdään piruetti ja laukan vaihto. Tää vaikuttaa oikein mukavalta. Tosi semmonen blossomin tapainen liikkeissä. Mut sitten tää on enemmän koulumuotoinen. Et blossom on vähän semmonen pitkän muotoinen ja jämäkämpi. Niin tää on vähän silleen joustavampi ja koulumuotoinen. Että tää saattaa osatakin vähän jotain koulua sitten jossain vaiheessa. Tultiin kattoo tänne tallin puolelle takapihalle. Täällä on aika paljon lunta. Niin kokeillaan mennä vähän tässä kentällä kanssa. Ja ehkä otetaan muutamat pomput tuolta maastoista radalta. Täällä on niin sohjosta tää lumi, että täällä on aika raskasta mennä. Mutta tällä on silti ihan kivasti energiaa. Mä tykkään tämmöisillä kylmäverisillä keppareilla mennä enemmän just maastossa ja ottaa sen tosi rennosti. Että aina ei tarvi yrittää mennä jotain koottua tai keskiaskelajeja ja lisäyksiä, vaan sitten voi vaan mennä sellaista rentoa. Tai sitten tosi nopeeta, mutta rentoa. Eli laukkakin voi maastossa olla todella semmoista rullaavaa ja pukittelevaa, vähän sellaista kiitolaukkaa, mutta sen ei tarvi olla niin semmoista kurinalaista sen laukan. Eli ei tarvi olla semmoiset jämäkät, hienot, lennokkaat askeleet, vaan ne voi olla aika semmoiset rennot ja rullaavat. Mutta se on ihan kiva, että tällä kuitenkin tulee semmoinen fiilis tällä kun menee, että tää voisi oppia kaikkia koululiikkeitä myös. Niin se on ihan kiva. Et se minkä takia mä en ole itse Blossomilla
ihan hirveästi mennyt, muuten kuin sit vaan maastossa joskus, niin on just se, että sillä ei oo sellaista tuntumaa, että sillä olisi niinku taipumusta edes esteisiin tai sitten kouluun. Ihan vaan sen niinku muodon takia. Et sillä on sitten semmonen persoonallisuus myös. Mutta tää vaikuttaa tosi kivalta. Tää on vähän tämmönen joustava päästä ja kuten näkyy, niin tää on tosi lyhyt. Eli tässä tää väli on lyhyt, niin kuin kouluhevosella. Ja täällä on aika kiva linja täältä päästä, kun on tän kanssa tälleen suorassa. Ja joustavuudella mä tarkoitan myös sitä, että tälleen kun vähän myöntää ohjasta, niin tää pää pikkasen joustaa täältä. Moni ei tykkää yhtään siitä, että tänne tulee mitään ryppyjä. Oikeallakin hevosilla kyllä, kun mennään vaikka peräänannossa muodossa tälleen, niin kyllähän siihen niitä ryppyjä tulee. Mutta tietenkin ei ole hyvä vetää silleen paljon. Että tämmönen pieni jousto on mun mielestä ihan ok. Mutta mä käytän sitä mun omille hevosille. Että toisaalta sit tuntihevosilla taas aina ohjeistaa sitä, että ei saisi tulla tänne ryppyjä, eikä muutenkaan saisi niinku puristella tai väännellä sitä hevosta mistään, avata suuta tai semmoista, niin silloin se muoto pysyy kaikkein parhaiten yllä ja ne vanut siellä sisällä pysyy kivasti. Yleensä kepparit täytetään tosi jämäkästi ja mäkin täytän aika jämäkästi, mutta joskus huomaa, että jos täyttää ihan liian jämäkästi, niin sit siitä tulee vähän liiankin kova ja sitten taas ei anna lainkaan myöden. Eli joskus mä tykkään siitä, että hevonen on myös vähän joustava, että sitä ei ole ihan niin jämäkästi täytetty, että se olisi ihan kivikova. Ja tietenkin se myös alkaa sit painaa enemmän, jos on täyteviä semmoista vähän painavaa ja vahvaa. Niin. Mut on se kyllä ehdottomasti tärkeää, että täyttää jämäkästi, että siitä tulee kuitenkin semmonen niinku kova. Että se ei ole ihan semmonen pehmonen, niin kuin joku pehmolelu. Nyt tänne tuli ihana valo. Mut joo, tällaista tänään. Ei nyt muuta. Me lähdetään tästä varmaan tän kanssa sisälle. Ja mä taidan alkaa pohtimaan tälle sitten nimeä ja kutsumanimeä ja luonteenpiirteitä. Kiitos kun katsoit taas videon ja nähdään toivottavasti pian. Moikka!